Okei, moikka taas kaikille sen YouTube. Täällä ois taas Mysteriolo 7 MSP taas pitkästä aikaa, koska ei oo oikeastaan YouTubessa tapahtunut mitään. Mulla ei oo tullut tähän mennessä kuin 3 näyttökertaa sille videolle. Ja 3 näyttökertaa sille videolle ja 1 tilaaja on tullut. Ja kiitti oikeasti sille, kuka tilas. Ja se on yksi mun kaveri. No niin. Oottakaa hetki, internet ei oo päällä, unohin laittaa. Voidaan painaa tosta yhden. Noin. Ja mun pitää kirjautua sisään. Kohta kun mä oon kirjautunut sisään. Ehkä 2 minuutin jälkeen tämä meni mun sisälle. Mä en oo vielä kertonut, mitä tämän videon idea on. Ja tämän videon idea on se, kun mä oon ykköselle velkaa 5 erkkaa. Niin 5 erkkaa. Niin sitten sen takia mä nyt teen sille tällaisen prankin, et sille niitä. Joo. Varmaan huostanut vähän aikaa sen vipin. Ei ollut kauhean kallis. 40 €. Ja nähdään sitten, kun me ollaan siellä keskustelussa ykkösen kanssa. Nähdään kohta. Okei, eli nyt voidaan jatkaa. Elikkä lupaan, että seuraava video tulee todella hyvin. Ekana ja sitten jatketaan. Noin. Viesti lähetetty. Eikä mä laitoin viestiä, että mulla on asia niistä 5 erkkaa. Eikä kattokaapa paljon kello on ja ties kuinka tätä, että mä pääsin kuvaa tätä videota. Mä odotan noin 5 tuntia, että Pixtara 1 tuli onlineen, elikkä One, niin kuin kaikki sanoo. Mut joo, kohta jatketaan, kun se vastaa tuohon. Nyt se vastasi siihen, että no. Nyt mä laitan, että muahahahahahaha. Näin. Okei, tois ehkä kannattaa laittaa isolla. Niin se on siistimmän näköinen, mut joo. Tää on oikeesti niin paras pränkki. Muuten kattokaapa mun hahmoa, tyyppiä. Sillä näkyy toi VIP väärinpäin lukee siinä se hatussa. Tää on niinku peilikuva siitä, joten pikkunen virhe MSPn tekijät. Pikkunen, se on vain peilikuva. Eikä se ole. Tossa ei saa selvää. Tai kyllä siis sais selvää, mutta ei sitä tajua kukaan. Koska tuossa lukee VIP niinkö väärin. Joo. Ei vitsi. Mua oikeesti vähän jännittää, ettei toi ilmoita musta. No se vähän jännittää, että jos se ilmoittais musta.
Ja jos se laittaa statukseen sen... Oi vitsi, oottakaa hetki. Moi. Häh? Mä tapaan sut. Miksi? Siksi. Miksi? Siksi. Koska? No lue. Lue jossain vaiheessa. Tajuut sä? Ja vittu ei enää. Mä haluun kattoo tämän, mut kun se ei oo okei. Ai mitä? Ei mitään. Näetkö sä sen viestin? Joo. Mä niinku vihaan sua tällä hetkellä. Miksi? Siksi. Tajut sä, että mulla meni oikeesti aika paljon niihin erkkoihin ja mä olin just saanut vipiä. Niin, sulla meni niin 90 timua vaan. Niin. Ja mulla oli noin 100 timua. Ärsyttääkö? Joo. Miltä nyt tuntuu? Mä vittu tuun nilhaa sut. Mut miltä se tuntuu, jos sä oot koko ajan puhunut mun ja YouTuben kanssa? Ja tiesitkö sä, että tää on YouTube prank-video? Vittu. Mitä siihen sanoo? Paskaa! Sä voit mennä, jos sä haluat nähdä tän, niin sä voit mennä YouTubesta katsoa tän video. Mä vihaan sua. Joo. Mut sit kun mä menen koneelle, mä tuun antaa ne erkat. Vittu puolella asu sulla jo. Äiti, osta se vippi! No oota hetki, No. Mä haluun kuulla sua. Se on tommonen vippi. Mä oon vihainen sillä. Muuten Pikstara 1. No. Ei kai sua haittaa, jos tää puhelu kuuluu tässä videolla. Ei. Hyvä. Kuin. Vittu mun hienot edit. No. Oh my god. Oh, okei. Mulla on 2 kaveripyyntöä ja 77 viestiä. Oho, aika hyvin. Joo. Mulla ei ollut tänään kuin vaan 5 kaveripyyntöä yhteensä. Joo. Se on aika kiva, sun piti flankata mua, sit sä vaan vittu jäät munkaan puhuu tähän videoon. Ai niin jo. Mut joo. Järkevää. Joo, tosi järkevää. Mä unohdin, että mä kuvaan. Mut juu, moikka. Moi. Ei vitsi, toi oli niin paras pränkki. Mut sori tosta pitkästä puhelusta. Mut juu. Tässä oli tämänkertainen video. Toivottavasti tykkäsit videosta. Toivottavasti kommentoisit videoon jotain. Ja jos tilaisit vielä kanavan, koska mulla ei vielä vasta kuin 1 tilaaja, niin onhan se vähän naurettavan vähän. Et kyllähän te voisitte tilata ja auttaa mua vähäsen. Mut joo, tää video oli tässä. Se olisi Mysteeriolo 7 MSP. Moi!